takaisin Lapputuolin kahviossa oleviin laatikoihin. Huomenna kello 16.30 alkaa sitten palkintojen jako, jossa palkitaan myös tuo yleisön suosikkiajoneuvo hienolla pokanen. Muotoinen palkintojen jako menee nykykäytännön mukaisesti top 5 menetelmällä, eli jokaisesta kategoriasta vuosikymmenestä jaetaan palkinnot 5 parhaalle ajoneuvoille. Ajoneuvoja ei siis palkintotaati asettele mihinkään numerojärjestykseen, vaan top 5 systeemillä nuo ajoneuvot sitten huomenna tuossa palkintojen jaossa palkitaan. Ja näyttelyllä on tänään avoinna kello 24, eli tuonne puolille töihin. Viralliset jatkot tapahtuvat sitten Hemimestassa tänä iltana. Siellä on ACC American Car Show -näyttelyn virallinen jatkopaikka. Ajoneuvoihin tutustumisen lisäksi käytetään hyväksi myös kahviopalveluita. Kahvioista aina luodaan omia itse valmistamia aukkoita, herkullisia tuotteita, ja näin ei olla